Metsäjänis on yksi luontomme monista nisäkkäistä. Suomen lisäksi metsäjäniksen voi tavata myös muualla pohjoisen Euraasian alueilla. Metsäjänis on pituudeltaan noin 45-60 cm ja sen korvat saattavat olla jopa 6-10 cm pitkät. Hieman pienempi siis kuin toinen metsiemme pitkä korva, rusakko. Painoltaan metsäjänis on keskimääräisesti 2-6 kiloa. Aikuinen metsäjänis syö keskimääräisesti puoli kiloa päivässä. Sen ravinnoksi lukeutuvat monet erilaiset ohuet oksat ja esimerkiksi koivun ja pihlajan kuoret. Myös ruoho ja mustikan, juolukan ja kanervan varvut ovat herkkua. Erityisen tärkeää ravintoa ovat koivun latvasilmukat. Metsäjäniksen tunnistaa keväällä harmaan ruskeasta väristään. Häntä on läpi vuoden valkoinen ja on yksi erottava piirre sukulaisensa rusakkoon nähden. Myös korvanpäät ovat mustat. Talvea kohti metsäjänis vaihtaa turkkinsa väriä valkoiseksi. Se toimii hyvänä suojavärinä saalistajia, kuten kettua ja näätää vastaan. Tarpeen tullen metsäjänis voi pinkaa kuitenkin pakoon jopa 60 km tunnissa, eli jopa hieman nopeampaa kuin esimerkiksi mopo ja skootteri. Metsäjänis liikkuu aktiivisimmin ilta- ja yöaikaan. Päivässä se voi vaeltaa jopa 4 kilometriä etsiessään ruokaa. Metsäjänis elää pääsääntöisesti yksin, mutta ei välttämättä pistä pahakseen, mikäli reitille sattuu toinen lajitoveri. Metsäjänisten keskimääräinen elinikä on 2-9 vuotta. Vuoden aikana naaras saa yleensä 1-3 pentuetta ja jokaiseen pentueeseen syntyy 2-5 poikasta. Viikon ikäisenä ne alkavat etsiä omaa ravintoa. Ne irtaantuvat emostaan vähitellen omille teilleen ja aloittavat oman taipaleensa.